Yrität sie tappaa minut, vitsi, ja ylipainoinen läski! Pitäis siutti sotkea tonne suohon, vitsi! Että Eetu on mukaan viety! Nythän me voin myydä kaikki sen pelit ja ostaa itselleni jotain! No en mie nyt oikeesti niin tarkoittanut. Lähettää hakemaan se takaisin, jos se nyt niin halluu, vitja. Vit ja Iira kasoja molemmat. Aloit tulla nyt näin. Lähettää. Ei vitja, pitääkö tässä taas uusi puhelin mennä ostamaan? Poikettahan kuule ensin puhelinliikkeen kautta, vitja. Näitkö se muuten se ihme tyypin tuolla äsken? Oot sä nyt ihan varma, että Eetu on tuolla? Jos pelijuonet nyt yhtään pitävät paikkansa, niin yleensä näistä tunneleista kyllä pääsee vihollisen selustaan. Saatana. Kaikista maailman persläveistä juuri sun piti olla tän takana. Eikä mä edes tiedä kuka sie olet. Tusina pahis Nipponin maalta on muuttunut tusinan 13. Merkitys tosina.
Ja mitä tuo höpinä oli, mä muistelen puheet oikeiden keräilijöiden kirjoittamattomista laista, säädöksistä ja mitä. Ai sä et todellakaan tajun tän pelin henkeä. Tästäkin pitää aina saada tekosyitä ja joilla saada miehelle pahoittua ja perusteet tekemiselle. Mielensä pahoittajia, niitä on kaikkialla. Mutta miksi justiinsa minä? Et vaan ite sattuis olemaan samanlainen. Sanot tulee tuntavan nousisesta, voi pahimmillaan tulla viljelmään. Säästä siitä rajoittaa ennen kuin surmat huolta. Tosissas, herki joo. Tässä on kuule jostain ihan selvästi suuremmasta kyse. Totta. Olen sen verran kusipää, että en kerro niitä. Voit päästä vapaaksi pelaamalla. Mä kuule tiedän tämän juonikuvion. Mun pitäis niinku pelata jotain sysipaskaa tappelupeliä. Ja kun minä en siinä sitten onnistu, niin Petepä minut kuitenkin tullo sitten pelastamaan. Ihan niinku jostain Rainasesta P-leffasta, eikös niin? Sä et tiedä tietääkään, mitä Riskryhmä teki, jotta tainutte sinutkin. Se pisti Petelle ylimääräisen reiän tonne rintaan. Sinä ihan perkele! Otetaan kunnioituksella. Pelinä minä olen rakastamalles Megatravel nyt. Ennen ihan mitä tahansa muuta. Vaikka se Fox, Zack Wu, Rise of the Robots, mutta tuo! Kageki, Fists of Vitunstein. Älä röydy mitään. Viisana ja laukkumaan. Anna mulle korva tullut. Antaa hänen puhua. Ei sillä ole hänellä muutakaan. Kageki, teräsnyrkit, vuosi 89. Alun alkaen arcadeille tullut peli, joka jostain kumman syystä päätyi 16-bittisen kallikkin. Mistä se tietoo kaiken? Minulla on sen verran elämätöntä elämää takana, että sitä on oppinut yhtä sun toista. Mutta siis, aloitettaas tämä kaunokainen. Eikö olekin Megatravelin aatelinmuseolla? Pörinät menee todellakin jossain 1000 potenssissa. Ei kun nyt mie taijun! Sä haluat nähdä ihmisten kärsivän. Se on se sun juttus. Sitäkin voi olla mukana, mutta sinussa on jotain samaa mitä Petel Pops 3D:n kanssa, kun pelotit tämän hänen on se vielä keskuudessamme. No elikkäs, me olemme siis tämmönen tummanhipiäinen kaveri, jonka tarkoituksena on kivuta tämmöinen kerrostalo pohjalta katolle. Puhdasverinen mäiskintä kyseessä hyvin karrikoidulla ja isopäisillä hahmoilla. Musatkin, vaikka typeriä pumpsipomeja ovat, niin kummalla tavalla sopivat teemaansa uppeettavalla menollaan ja graafatkin ovat hyvät. Kyseessä kuitenkin Megadriven ekoja pelejä. Pelityylikin on pseudo 3D-mäinen ylhäältä päin kuvattu, mikä on mukavan virkistävää siihen 2D-myllytysten massaan, vaan sitten ne kontrollit. Ne on itsessään kyllä ihan pelittäviä, mutta tappelumekaniikka. Sulla on tommonen pikkuinen neitimäinen lyönti, kun oikein voimakas suora. Ja siinä se sitten olikin. Ei mitään jalkaliikkeitä, ei puhettakaan kompoilusta, ei mitään muuta kuin vaan 2 eri mallista lyöntiä. Ja kaikkien vastustajien kohdalla sama vitjan kaava. Pakkia ja armotonta napin rämpytystä. Joskus saat osuman perille, joskus taas vastustaja. Kuittaan loppu. Tuleeks ne sieltä?
перетит машины и отчитите вас руши. Я шейду позже. Товарищ есть прекрасные здания здесь. Посмотри на них. Они придут от какой чирка. Да кажется, я леса плохи. На Руси довольно хорошо. Они могут побрить друг друга плохо. Посмотрите налево. Я смотрю прямо. Если команда приходит, мы знаем, где находится. Давайте прямо дочку. Он слушает наш разговор. Нет, он не слышит. Линия выключена. Он ориентирован на страдальца. Stradalcia? Ossa nähnytkään. Mitkä hiton teräsnyrkit nuo mukaan ovat olevina, kun vievät vaan murusen tuosta jo valmiiksi liian isosta elkkapalkista? Ja miksi nuo runkkarit kaatuessa saavat elkkaa takaisin ja mättö taas kestää kauemmin? Vaan kun sä ihekauniin paskan marjat sä mitään sellaisia, nää vitja kestää pieniä ikuisuuksia nää ottelut. Pikemminkin teräsleuvat näillä paskiaisella sanoo minä. Нет, друг Крюгрос, безопасности здесь. Он очень опасен. И даете нам важную информацию о нем. Вот почему моя страна очень благодарен. Эта информация стоит денег. Вот артефакт, который вы хотели. Ei saatana, ei saatana. Mättää sitä ukkoon leukaa minkä ehti ja ei vittiä, sillä on myös toinen vaihe. Ne kun kunnolla suuttuu, niin sitten lähetti. Meidän iskut on kuin itikan pistoja, kun taas niitten löydit antaa kunnolla damakea. Hito reilu. Ja tää pseudo 3D vaan härkkää. Ei voi olla täysin varma millä tasolla sitä on mäiskimässä ja usein sitä lyödäänkin huutiin. Vastustajillahan ei luonnosta oo tätä ongelmaa. Ei tule mitään. Mä voin kertoa ihan mitä tahansa, kunhan ei tarvitse pelata tätä. Ai, ihan mitä tahansa? En sivuhistoriatietojani. Tämä voisi olla mielenkiintoista. Mutta ole hyvä ja jatka vaan. Helvetti! Ei mun oo mikään pakko pelata tätä paskaa. Sun pitää kuitenkin minut vapauttaa. Ei sulla oo mitään muita mahdollisuuksia. Vai elättääkö minut aioit? Sä nyt ymmärrä. Kuka siellä iskan päällä oikeastaan on? Ojetakaa häntä! Kylläpähän ne ryhtyy maittamaan paremmin. Pete! No kukas muuta? Solid Snake! Minkä hittos jo taas oikein sekaantunut? No ha? Ai turvapäinen päätti ilmoita kuolleesta. Kukas hitto sie oot? En minäkään tiedä. Meillä on valitettavasti sinusta suht raskautettavaa tietoa, joka saattaisi myös sinua edes kiinnostaa. Me selviteltiin vähän paperista juttuja ja sulla on valitettavasti näyttäisi olevan täällä tämmönen Nintendo GameCube. Kai sä tiedät mitä grillityt näistä? Ole sinä vinkuja hiljaa! Mitä helvettiä tuo tarkoitti? Ei mitään! Nyt vitja lähettää täältä! Anna tulla nyt! Venna nyt hetkinen! Фоксио профиль вместо информацию. Вы найдете его, и это поможет вам. Русские лучи будут благодарны. Шавасу помаз. Intruder alert.
Huuklos pisapasnasti! No itse pasvat liitte! Naskatra! Stek! Увидите! Ne häiritti riehummaa. Ketkä sinulla oli apuna? No ei ketään. Ai, mutta... Okei. Rukiver! Arusiu bra! Sabrativlenie! Pesmalesna! Mitä se sanoo? Pyssyt pois! Perisitnis! Это слишком опасно для вас. Остави это профессионалам. Сейчас в працис. Поспешите! Миссия совершена. Вернуться назад. Vitja siellä paukku! No, älä nyt jää sitä selville ottamaan. Tulee! Eiköhän ne kuule olisi perässä tulleet, jos olisivat aikoneet tappaa. Hengähtää vähän. Sie haben etwas mehr gehört. Nein, du kannst nicht! Bestäfft haben etwas mehr gehört. Sie können sicher sein. Ich werde es auch zurückholen, aber... Wir dürfen dich! Du bist tot! Tut mir leid. Sie haben schlechte Killer. Tiedätkö, en mä tavallisesti harrasta mitään tunteellisia löpinöitä, mutta jotenkin nyt tuntuu. Vittiä. Niin vitja. Sanon nyt kun kerta aloititte, mutta en kyllä takkaa, että jaksan tässä kuunnella. No voi kiitti. Mutta ensin, mitenkä minä kun kuulin ja luulin? Kyllä se on kuule sillä tavalla, että ennen tehtiin luurit kestämään. Kyllä se oli luojan lykky, että se minun älypuhelin meni silloin huoltoon. Kierrolla meiningillä. Savolaisella kerrodella selviää ihan mistä vaan. Tai no, en mä tiedä. Tää on ollut niin mindblowingia tää kaikki, että on ollut vaikeeta käsittää, ottaa tätä kaikkea vastaan. Mikä järki on vain jatkaa eteenpäin, kun saa vaan entistä enemmän vihaa ja dissausta vastaan.
mielensä pahoitetta ihan pikkuasioista. Siitä, että esitetään valtavirrasta poikkeavaa kritiikkiä tai vaikka, että videon alku muistuttaa liikaa säätiedotusta. Juutalaiseksikin jo haukkuvat ja sanovat tämän kanavan olevan tuupin syöppä. Varmasti tanssisivat riemusta, jos minä vaan sanoisin, että se on loppu nyt. Kuule, ei se tähän vielä pääty. Myö männä eikä meinata. Ja vihmaajat saavat vihata niin paljon kuin lystäävät. Jokainen saa pitää niin kuin haluaa. Se on ihan vaan omaa häppeä, jos ei osaa tehdä muuta kuin vaan mollata muita. Se on terveisiä perseestä kaikille kalkkiaivoille ja kotikriitikoille. Myö selvittiin tästä rääkistä. Myö kyllä selvittää jatkossakin ihan mistä vaan. Me selvittää. Kyllä! Pete. Meidän kotimatka taisi vähän venähtää.